Päivää, morjensta ja hei! Tervetuloa tänne editointipöydälle. Viides päivä. Matkahan alkoi Haapajärveltä ja kohti pohjoista mentiin. Tästä päivästä niin ihan hirveästi ei ole kuvamateriaalia, niin kuin tuossa yhdessä kohtaa sanonkin, että toi päivä niin kun on oikeastaan pelkästään keskittymistä ajamiseen eikä kuvaamiseen. Se lähtö viivästyi tosi paljon, joten mun niin kun koko keskittyminen meni vaan siihen ajamiseen ja sen takia hyvin vähän sitten tuli otettua videota. Tästä tuli vähän lyhyempi päivä tai lyhyempi video, mutta se nyt ei haittaa. Joka tapauksessa nauttikaa ja itse asiassa se mitä pitää sanoa vielä, että edellisessä videossa mä unohdin sanoakin, eli kiitokset sponsoreista tai tukijoista ja kaikille muillekin tukijoille suuret kiitokset, eli Rexille kiitos, lähtivät tukemaan minua ja antoivat semmoista heidän Black Diamond ketjuöljyä, äärimmäisen hyvää, ihan parasta mitä olen käyttänyt. Mä kuitenkin olen pyöräilyä harrastanut jo hyvin monta vuotta, niin ehdottomasti ihan ylivoimaisesti paras ketjuöljy, mitä olen testannut, suosittelen. Ja Hartolan Lions Clubi lähti myös sitten rahallisesti tukemaan, joten suuri kiitos heille ja nauttikaa. No niin, tosiaan eilen meni vähän pitkäksi, ettei ole oikein hirveästi kerennyt videoita ottamaan tai päivityksiä. Ja yksi niistä syistä oli tietysti se, että siellä oli aikamoinen kaatosade tosiaan yhdessä kohtaa. Ja tää mun pyörä nyt sitten sai aika paljon niin kuin kuraa niskaansa niin sanotusti. Että sitä on nyt sitten ihan kaikkialla. Mutta nyt onneksi täällä Siiponkosken tässä leirintäalueella, niin tässä jokikeskuksessa, niin tässä on hana, niin tätä saa sitten käyttää ja pääsee pyörä vähän pesuun. Mutta näin. Siinä on myös nyt laitettu sponsorit tarroineen, joten suuri kiitos vielä teille tästä reissun tukemisesta ja myös kaikille muille. Kaikki nuo varat, mitä olen saanut teiltä muiltakin, niin auttaa hirveästi, koska mä pystyn vähän niin kuin aterioimaan myös vähän helpommin ja nopeammin, että pystyy vähän niin kuin pikaruokaakin käydä ottaa. Ja nyt mä käyn tuolla APC:llä vielä lataamassa akkuja ja sitten sen jälkeen matka jatkuu. Before. Ja after. Ei täydellinen, mutta tämä kelpaa. Morjesta kaikille, tervetuloa Konkeloinnin pariin. Nyt pikaista päivittelyä, eli tämäkään päivä ei ole ollut minun puolellani. Ylläri. Mun piti mennä tosiaan tuohon keskustaan takaisinpäin, että mä saisin akkuja ladattua. Mä sain pyörän tosiaan pestyä siinä leirintäalueella, mutta akut piti ladata ja puhelin piti ladata ja piti mennä syömään sinne. No mä söin siellä ja rupesin lataa puhelinta ja sitten virtapankkia ja toinen niistä piuhoista ei toiminut. Yllättävää. Sit piti, mulla oli se ruoka siinä, niin en voinut siinä lähteä sitten mihinkään ostaa uutta piuhaa, vaan mä jätin niinku sitten puhelimen latautua siihen syömisen ajaksi. Ja syömisen jälkeen mä sitten kävin siinä vieressä, oli Tokmanni, niin siitä ostin uuden piuhan ja sitten mä sain ladattua sen, tai pistin latautumaan sen virtapankin myös.
Ja mä ajattelin, että no mä venaan siinä tunnin, että saa sentään tunnin verran sitten ladattua sitäkin. Ja nyt sitten tässä 2:30 mä ajattelin, että nyt riittää ja nyt lähdetään taas ajamaan, niin sehän ei ollut ladannut sitä virtapankkia ollenkaan. Ai että. Joten nyt tässä kännykässä on virtaa. Mulla on toinen varakännykkä, missä on virtaa, mutta mulla ei ole lisäakkua ollenkaan. Joten mä en tiedä myöskään, että missä mä pääsen lisää uudestaan lataamaan tai milloin. Joten nyt on pientä semmoista radiohiljaisuutta. Tulee olemaan varmaan mahdollisesti koko tää päivä, ehkä huomenna sitten uudestaan, en tiedä. Mutta läheisille olen yhteydessä kyllä ja läheiset voisit mulle soitella ja viestitellä, mutta muussa tapauksessa niin tulee olemaan vähän hiljaisempaa nyt ennen kuin mä saan sitten lisää virtaa. Tän kännykän akku kyllä kestää niin kuin tuossa super virransäästötilassa kyllä pitkään. Varmaan ehkä noin 2-3 päivää. Mutta se tarkoittaa sitä, että somepäivityksiä ei tule ennen kuin mä saan lisäakkua ja tiedän, että miksi. Mun pitää selvittää se, että miksi ei ladannut se virtapankki sitten mutta näillä mennään. Nyt ollaan matkalla kohti jotain paikkaa pohjoisen suuntaan ja katsotaan nyt kuinka pitkälle tänään päästään, että pyrkimys olisi se joku 110 kilsaa tänään polkea, mutta myös toinen hyvä tuuri, eli huono tuuri, mitä tässä minulla jatkuu, on se, että mitä säätiedotuksia katoin, niin joka päivälle on luvassa sateita ja mitä pohjoisemmaksi mä menen, sitä kovemmaksi ne sateet muuttuu. Siellä on luvattu niinku ihan kiitettävää määrää. Että sellaista ei tän onneksi helppoa pitänytkään olla. Mutta palataan jossain vaiheessa ja toivokaa mulle kuitenkin ehkä vähän parempia säitä tai jotain. Morjes! Tää päivä ei ollut meikäläisen päivä, 5. päivä alkamassa. Nyt on 4. heinäkuuta. Kello on kohta 20:03. Tänään keskittyminen on suoraan vai ainoastaan ajamisessa. Nähdään taas kun nähdään. Terve! Moi! Moi! Joo, en oo tekemässä mitään. En lähe. Joo, niin. Ai saatana parvinen. Joo. Annaks mun peruuttaa? Tai mennä eteenpäin? Morjesta! Joo, ei meinannut päästä. No niin, joo. Joo, oli tässä ohikulkumatkalla vaan. Niin. Joo. No niin, no. No niin, joo, hyvä juttu.
jää alle. Elä. Älä jää alle. Jää alle. Jää alle. No. Hyvä. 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 Hei. Haapavesi. Se on hänessä. Pakko pysähtyä tässä. Rikettä riskejä. Pärstää. On vähän paska juttu, että kun ei yhtään näyttääks mapsi. Karttaselain saattaisi näyttää. Katsotaan mitä mapsi sanoo. Näyttää. Okei, hyvä. Vesi. No nytten Crazylandin ohitin nyt menossa Suotuperällä. Veikkaisin, on tossa. Ehkä. Tähän ei näytä vittu. On pakko pistää netti päälle, ei voi laittaa nettiä päälle, okei. Siis en todellakaan ole tossa. Missäs vitussa mä käydään? Ei väliä, nyt pysäytään tähän. Safkaa, tuolla on Nivalan kyltti ja tonne suuntaan me ollaan menossa. En tiedä paljon ajettu. Kello on 5:30. 4. päivää heinäkuuta. Yeah. Mä ajan täällä jossain keskellä ei mitään. Teen törkeen pitkällä suoralla. Ja Maija tuli vastaan. What? Se ajoi kyllä jonkun toisen auton perässä, että mä en tiedä, että seurasko se sitä niinku se ei juttu vai mitä. Korpe. Sus. No, töys. Ihan smooth ride on tuo. Nice. Haapa vedellä ollaan nyt. Haluaisin päästä tonne, niin pääsenkin. Haapavesi. Haapavitun vesi.
Joo. Nyt ihan älyttömästi ei ole aikaa. Niin oikeastaan vaan joo. Oikeastaan vaan veden täytöt. Sitten matka jatkuu. Semmonen haapavesi. Noi haapavesi. Ei tää nyt muuta tekee kuin vaan tankkasit vedet ja that's it. Valitettavasti kyllä näin. Olisi ihan mielenkiintoista käydä katsoa, mitä täältä kyllä löytyy, mutta ei vaan oo aikaa. 100 kilsaa tulee siinä, joten sitten kun ollaan vielä 50 kilsaa vasta tuolta saa kyllä nää veikkaa, että tänään kyllä niin pitkälle pääsee. Kaikki niitä. Lehmät mitkä lehmät. Tänään on luvassa todennäköisesti mitä isompi, tai siis isompi myrsky kuin eilen. Tää takana on aikamoinen myrskyn tanner. Itse asiassa se on jo päällä joka puolella. Joten pysähdyin tuohon laittaa kaikki sädevarusteet takas päälle ja nyt sitten vaan eteenpäin. Onneksi on myötätuuli. Joten tän myrskyävän tuulen myötä pääsen pikkasen nopeampaa, pikkasen helpommin. Mutta nyt rupeaa jo satamaan. Osuin aika hyvää kohtaa laittaa ton sadeasun, mutta kohta voidaan kuvata taas sitten kun sade osuu kohdalle. Mutta nyt mulla on hanskatkin kädessä, niin ei välttämättä ihan niin kylmä tuu käsille, vaikka nää kastuukin, mutta se viima ei tuu märkiin käsiin suoraan. Yes. Mutta tästä mennään eteenpäin. Hyttyset seuraa edelleenkin. Noniin. Vasta vähän myöhemmin. Moro! Käykö suksi? Nyt on 513 kilsaa ajettu. Eli kohta tänään 100 kilsaa. Rantsilaa, eli se on se paikka mihin seuraavaksi menen, niin sinne on vielä noin jotain 15. Eli ei nyt ihan hirveen kauan enää. 10 aikaa. Toivottavasti viimeistään olisin siellä etsimässä yöpymispaikkaa. Tällainen varustus on tässä ollut. Täytyy sanoa, että onneksi ei nyt tullutkaan mitään hirmumyrskyä kohdalle. Siinä yhdessä vaiheessa mun takana oli kyllä aika ilkeän näköinen tanner.
mutta se vaan jotenkin sadetta oli, mutta ei mitään ihan hirveetä. Mutta onneksi oli myöntä tuuli. Mä sain siitä vähän vauhtia. Joten tällaista ollaan. Ihan hyvä fiilis. Pakko liittää tähän. Mä näin tossa linnun ensi yläpuolella, niin kuulosti niinku haukan semmoselta yritykseltä tavallaan. Tai joku kohta, ei ku haukan. Mutta se näytti siltä, että sillä olisi niinku ollut semmonen vähän niinku tosi pitkä pyrstö tai sellainen, että sillä olisi ollut niinku sellaisia vähän niinku riikin kokoin sulkia pyrstössä. Mä en tiedä, se voi olla, että se kuljetti sitten heinää tai jotain. Se näytti siltä, että sillä olisi riikin kokoin sulat perässä. Jännä näkyy. Rantsila. Mä sanon. Ei hemmetti. Ei hemmetti. Täällä sitä nyt ollaan. Rantsilassa. Majoituspaikka. Tuolla on Rantsilan maa-uimala. Vähän silleen esimessä, että saadaan siellä majoittua. Vaan siellä porukkaa nyt se. Se on kyllä torstai-ilta. Ei välttämättä oo. Katsotaan. Moi, mä oon nyt Rantsilassa. Mä etin majoituspaikkaa, niin mä soitan sulle sitten kun mä... Joo. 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 Joo, moi. No niin, semmonen päivä oli se. Mitäpä tosta kertoa? Toi koira kohtaaminen oli ihan hauska. Se oli kova oli kyllä vartioimaan hyvin söpö koira, niin se ei sinänsä hirveän uhkaavalta vaikuttanut ainakaan minulle.
Siinä useammassa kohtaa tuli siihen niin kuin viereen nuuskimaan ja selkeästi halusi ehkä vähän rapsutuksia, mutta pakko oli tehdä työtä ja vartioida tonttia. Mutta se kyllä sitten sain karistettua sen kannoiltani. Mutta se oli kyllä hauska tapaus, hauska törmäys. Ja toi päivä oli sinänsä helppo päivä. Oli hyvin paljon pelkkää suoraa tietä ja tasasta, joten toi päivä niin kuin oli siinä mielessä tosi hyvä ja tosi helppo. Myöskin ehkä senkin takia sitten ei hirveästi tullut kuvattua, koska se oli vähän tylsää tavallaan. Siinä oli kyllä äärimmäisen hienoja metsäpätkiä, mitkä oli todella pitkiä, sille keskellä ei mitään. Siinä kävi yhdessä kohtaa semmoinen vähän creepy situation. Siinä oli sellainen hetki, kun mulle tuli semmoinen fiilis, että nyt mä en niinku, mä en saisi olla täällä. Tai silleen, että mä niinku, mulle tuli semmoinen tunne, että nyt mä oon niinku luonnonlakien niinku armoilla. Että kun se oli semmoista yksi niinku toikkonen, semmoinen hyvin aika kapea tie ja heti molemmilla puolilla semmoista tosi tiheitä metsää ja mulla oli semmoinen fiilis, että siellä metsän reunalla on vaan eläimiä, ketkä tuijottaa mua silleen, että joo, mene vaan siinä ihan rauhassa, kunhan et tee mitään pahaa, niin myö ei tehdä sulle pahaa. Niin jotenkin semmoinen fiilis tuli siinä yhdessä kohtaa ja sitten siitä varmaan hetki kun oli ajanut sitä tietä, niin tuli sitten semmonen, mä kuulin sitten niinku metästä sellaisen omituisen äänen, mitä en ollut koskaan aikaisemmin kuullut, en tiennyt mikä se oli, mutta se kuulosti siltä, kun vähän vaikea selittää, mutta se kuulosti vähän niinku siltä, kun joku ovi olisi niinku narahtanut auki, mutta siellä ei ollut mitään. Katoin useasti vielä niin kuin sen jälkeen Mapsista sen paikan, ja sillä ei ole mitään, sillä keskellä metsää kuului vaan semmoinen oven narahdus. Ja se oli vaan semmoinen tosi lyhyt ääni, ja selkeä ei mitään, ja se kuului niin kuin hyvin läheltä. Se oli jännittävää. Vähän ehkä saatoin kiihdyttää vauhtia siinä kohtaa. Ja joo, se oli mielenkiintoinen pätkä. Sadetta oli jo siinä yhdessä kohtaa kanssa aika runsaasti. Ei onneksi tosiaan tullut mitään hirmumyrskyä. Se näytti kyllä siltä ja tuntui siltä, mutta se kuitenkin meni ohi onneksi. Mutta sellainen päivä. Eipä tästä päivästä varmaan muuta. Tosiaan Rantsilaan pääsin ja seuraavana päivänä niin Oulu on päämääränä. Näin, toivottavasti piditte. Nähdään seuraavan videon parissa. Morjens!